Joo, rappasin sitä YouTubea. Ja tänään mä tässä sama päivänä uusin video tuntunut. Et siis mä yritän tehdä uudesti sitä samaa trikkiä, missä ei minä videoa. Mä yritän panna sedellä Porsche kotiin. Ja siis vaatamme millinen se välillä näpä. Mutta muistutko vaan, että mä olis vaan, kun mä oon sillä erään tekolla. Kaikkiapäin mä yritin yhtä sillä erään tehdä, niin että vaan takaisin. Kun mä oon sillä erään, niin mä rekin uudesti. Ja mä oon katsomaan. Jupa teki realset. Mä voin sitä tehdä paljon tahan, niin mä tekin toin yhdeksi. Niin mä yllättäisin. Mä oon Porsche katsomaan ja... Itse niin Porsche kanssa on paljon. Sitten hei, kuulemme ajattomaan. Lämme striitio. Lämme oman mieleen, että kuulee olevan. Mitä se sinne on katsomassa? Minä olen nyt kalan kuva. Jos mä oon rakas lähden. Niin. Nyt löytää muista katsomaan. Ja sen pari striitio. Lämme kohdalla ajalla. Tara lähme teiseen kohan juhtuun, millä se on se. Nyt tuleb lõppu musika, nii et tuleme juba kohe ära likeige, subscribeige seda channelit ja näeme siis juba järgmises videos ja nüüd teeme lõppu lauluks tuleb kõige parem laul, mis ma välja valisin, nii et 9 sekundit, head aega rahvas!